Seksin tarkoitus ei ole olla kivuliasta, eikä yhdynnän tarkoitus ole olla kivuliasta. Seksin tarkoitus, niin kuin yhdynnänkin, on tuottaa nautintoa ja mielihyvää ja iloa, eikä missään nimessä kipua. Toki tietysti jotkut tykkäävät siitä, että seksissä aiheutetaan kipua toiselle, mutta se on ihan eri asia. Et jos kipu tulee tahattomasti silloin, kun sitä ei toivoisi tulevan, niin silloin siihen pitää suhtautuu vakavasti ja siitä pitää olla vähän huolissaankin. Mun ohje on se, että jos yhdynnässä tuntuu kipua, niin se yhdyntä pitää silloin keskeyttää. Eli pitää siihen kumppaniin luottaa niin paljon, että uskaltaa sanoa, että nyt musta tuntuu pahalta, ei jatketa. Ja sitten kumppanin pitää tämä uskoa ja se yhdyntä pitää silloin keskeyttää. Miksi näin pitää tehdä? No paristakin syystä. Eli ensinnäkin pitää selvittää, että mistä se johtuu, että mitä tapahtui, mikä oli se kivun aiheuttaja syy. Jos ajatellaan poikia, niin aika tavallisia yhdyntäkivun aiheuttajia voi olla kireä esinahka esimerkiksi. Tai jos siinä terskan päässä on joku tulehdus, ihan vaikka hiivatulehduskin, niin sekin voi tehdä kipua ja ärsytystä. Tai jos ei ole niin kiihottunut, että limakalvot sillä vastapuolella olisi tarpeeksi kosteat, niin sekin voi tehdä kipua. Ja tytöllä sitten taas kivun aiheuttajia voi olla erilaiset tulehdukset, limakalvon ärsytystilat, immenkalvon tiukkuus esimerkiksi. Näistä pitää puhua. Pitää vähän miettiä ja sitten täytyisi keskustella sen kumppanin kanssa, että löydetäänkö syytä sille, miksi seksi tuntui pahalta. Tarvittaessa voidaan käydä vaikka lääkärin vastaanotolla siitä tutkituttamassa, tekemässä gynekologinen tai urologinen tutkimus ja selvittämässä, että löytyykö jotakin vikaa. Toinen syy, minkä takia mun mielestä sitä kipua ei pidä sietää, on se, että meidän keho on hirveän viisas. Et jos meidän keho on kokenut joskus jonkun kivuliaan tapahtuman, niin se muistaa sen. Ja sitten kun se tilanne tulee seuraavan kerran vastaan, niin meidän keho ikään kuin varautuu jännittymälle jo etukäteen, että sitä kipua tulee kohta uudestaan ja se saattaa vain pahentaa tilannetta. Sitten voi tulla erilaisia suorituspaineita, jännitystä, pelkoa etukäteen. Erektio ei ehkä onnistu, limakalvot ei koostu, kiihottuminen ei tapahdu niin kuin kuuluu ja se seksi ei välttämättä onnistu ollenkaan. Tai jos onnistuukin, niin se on vain entistä kivuliaampi. Näin voi lähteä tuonne noidankehä käyntiin, joka on tosi vaikea keskeyttää. Tästä syystä mä sanon vinkkinä kaikille, että kivuliaaseen yhdyntään ja kivuliaaseen seksiin ei pidä suostua, vaan se pitää keskeyttää ja pitää selvittää, mistä se johtuu.